Meillä oli tosi vaikea alku tässä yrityksessä ja tuntui, että oikein kukaan ei uskonut tähän meidän juttuun. Paitsi me itse. Oli vähän semmoinen fiilis, että voidaan tehdä jotakin suuria juttuja. Moi! Morjens! Meillä oli alusta asti moderni ajattelutapa. Me valittiin parhaat teknologiat. Nyt meillä on jo 1000 asiakasta, 35 työntekijää ja me kasvetaan noin 70% vuodessa. Moi! Vastuullisuus lähtee meillä ihmisestä ja se kuvastuu läpi koko organisaatio. Moi! Me halutaan olla mukana tehostamassa maapallon rajattujen resurssien käyttöä. Kihon avulla yritys voi optimoida kentällä tapahtuvaa työtä ja parantaa kannattavuutta. Moi! Moi! Meidän palvelusta näkee, mihin työntekijöiden työaika oikeasti kuluu ja mihin kalustoa käytetään. Meidän liiketoiminta-alusta on avoin ja sen päälle kuka tahansa voi tehdä omia palveluita. Huomenta. Eiköhän ruveta hommaa.